Hiljaa. Täällä on. Leikki. Viljan. Viljan, mikä tämä on? Kenkä. Kenkä. Joo. Hyvä. Viljan. Viljan, mikä tämä on? Pallo. Pallo. Viljan. Mikä tämä on? Näk. Mikä? Näk. Ei näk. Lasit. Silmälasit. Aurinkolasit. Hyvä. Näk. Joo. Vilja, mikä tämä on? Näk. Pää. Sukka. Vilja, mikä tämä on? Cingole. Kakaku. Kolare. William, mitä tässä on? Appa. Mitä? Appa. Appa. Mitä se on suomeksi? William? Appa. Onko se vettä? Vettä. Vettä. William, mikä tämä on? Ushak. Vaippa. Mikä tämä on? Mikä se on? Auto. Mikä tämä on? Safari. Banaani. Mitäs tässä on? Mehua. Mehua. Help me very. Mitäs tässä on? I'm good. Rimpaleita, hyvä. Look, bye bye. Bye bye. Mikko. Bye bye, kon. Mikko. Oho. Ali.